Haluaisitko päästä ketterämmin lattialta ylös? Tällä videolla näytän sinulle 6 erilaista harjoitusta, joiden avulla vahvistat lihaksia, parannat liikkuvuutta sekä varmennat tasapainoa niin, että se lattialta ylös nouseminen on sujuvampaa ja varmempaa. Aiemmalla videolla me kävimme läpi 2 yleisintä tekniikkaa tuolta lattialta ylösnousuun ja tämän videon harjoituksilla sitten vahvistat ja varmennat noita tekniikoita. Oli sitten sinulla käytössä jompikumpi noista tekniikoista tai sitten joku täysin oma versio, niin saat varmasti apua siihen lattialta nousuun tekemällä näitä harjoituksia. Mutta siirrytään sitten ensimmäisiin harjoituksiin. Siinä me tarvitaan tuolia, koska kyseessä on tuolilta ylösnousu yhdellä jalalla. Erityisesti silloin, kun me noustaan lattialta ylös toispolviseisonnan kautta, me tarvitaan ponnistavaa voimaa siihen yhteen jalkaan vielä enemmän. Sen takia tässä ensimmäisessä liikkeessä me tehdään tuolilta ylösnousut yhden jalan varassa. Käydään läpi tämän liikkeen tekniikka. Istutaan tuolin etureunalla, tuodaan polvi sinne koukkuun. Toinen jalka on lähempänä, toinen vähän edempänä. Voit haastaa sitä liikettä tuomalla jalkaa vielä enemmän sinne eteen tai sitten tuomalla sen vaan hieman siihen eteenpäin. Sieltä tavallinen seisomaan nousu. Riittävä eteen taivutus ja ponnistat ylös niin, että se tukijalan polvi ojentuu oikein suoraksi, lantio ojentuu siellä ylhäällä hyvin, jännitä vielä pakaraa tiukaksi. Ja sieltä hallitusti, rauhallisesti istuudutaan takaisin alas. Jos sinulla on polvissa kipua ja tämä nousu yhden jalan varassa lisää sitä kipua huomattavasti, voit helpottaa liikettä sillä, että varaat painoa hieman enemmän myös sille oikealle jalalle, pyrkien kuitenkin tekemään hieman enemmän työtä sillä tuolia lähemmällä olevalla jalalla. Tai sitten voit lisätä tuolille jonkun korotuksen, tietosanakirjan tai napakan sohvatyynyn, jolloin saat vähän korkeammalta tehtyä sen nousun ja sillä tavalla helpotettua sitä liikettä. Toki jos polvissa on voimakkaita kipuja, tämä liike voi olla epäsopiva juuri sinulle. Silloin laita molemmat polvet koukkuun ja keskity tekemään rauhallisessa tahdissa seisomaan nousuja ja istuutumisia. Ja jos nousu onnistuu helposti, niin ota mukaan sitten vaikka kahvakuula tai käsipaino sinne lähelle rintaa ja sieltä ponnistat ylös. Lisähaastetta todellakin voit tuoda myös sillä, että ojennat sitä toista jalkaa vaikka ihan suoraksi saakka ja sieltä ponnistetaan ylös. Tätä harjoitusta tehdessä pyrit tekemään tätä liikettä 6–10 toistoa per puoli, niin että löydät sen mahdollisimman raskaalta tuntuvan version sille liikkeelle, joka ei kuitenkaan aiheuta sinne polviin kipua, ja koet, että pystyt tekemään sen hallitusti, niin sen nousuvaiheen kuin myös hieman jarruttaen sitä istuutumista. Ja huomioiden myös sen polven hallinnan, ettei se noustessa tai istuutuessa heilu siellä sivuttaissuunnassa. Seuraavana liikkeenä on sitten askelkyykky taaksepäin. Eli tässä liikkeessä harjoittelemme suoraan sitä toispolviseisonnassa olevaa liikevaihetta, eli ponnistusta sieltä lattiatasosta ylös. Otamme tukea tuolin reunasta, mutta jos tämä liike on sinulle uusi tai koet sen vähän haastavana, niin suosittelen kokeilemaan liikettä esimerkiksi keittiössä tiskipöydän tuella, niin että saat siitä tiskipöydän reunasta riittävästi tukea ja voit siinä alaspäin mennessä kuin myös ponnistaessa hieman myös enemmän auttaa siinä käsillä. Siinä sitten harjoitusten myötä jalkojen voimat kehittyvät ja tekniikka hieman paranee ja kevennät sitä käsien otetta ja ponnistat tietenkin jalalla vähän enemmän. Eli otetaan tukea sieltä tuolin reunasta, askel taaksepäin ja sieltä ponnistus ylös. Oman kunnon mukaan valikoit sitten sen, että kuinka syvälle menet, meneekö polvi ihan jopa sinne maahan saakka vai onko se alkuun vähän pienempi liike. Tässä tärkeä huomio on se, että töitä pääasiallisesti tekevä jalka on se paikallaan pysyvä jalka ja sillä pyrit ponnistamaan sieltä ylöspäin. Eli kun jalka astuu taaksepäin, niin paino säilyy suurimmaksi osaksi sillä etumaisella jalalla. Voit tehdä liikkeen vuorotahtisesti vaihtaen aina jalkaa tai ensin toisella jalalla toistot ja sitten toisella. Jos tuossa askelkyykkyä taaksepäin tehdessä tuntuu, että se lattia on aivan liian kaukana, niin voit helpottaa liikettä ottamalla alkuun käyttöön jonkun tyynyn. Aseta tyynyn sinne hieman sivulle, niin että kun otat askeleen taaksepäin ja tulet alaspäin, niin tunnet sen tyynyn siellä polven alla.
Tässä on hyvä huomioida, ettei kompastele siihen tyynyyn, mutta se tyyny antaa selkeän semmoisen merkkipaalun, että kuinka syvälle täytyy mennä. Alkuun siinä voi olla vaikka 1 tai 2 tyynyä ja sitten niitä vähän siitä vähentää. Mutta tällä tavalla saat hieman sitä tuntopalautetta sieltä, että missä kohtaa se jalka menee ja missä kohtaa lähdetään nousemaan. Koska jos sinne lattialle saakka ei pääse, niin herkästi voi käydä niin, että siitä askelkyykystä taaksepäin tulee hieman pienempi eikä oikein uskalla mennä sinne syvemmälle alas. Ja sitten kun se liike onnistuu helposti sen tuolin tuolla, voit keventää sitä otetta siitä tuolista tai jopa kokeilla sitä tehdä ilman mitään tukea. Tämä vaatii sitten sitä tasapainoa ja jalkojen lihasvoimaa hieman enemmän. Mutta harjoittelemalla juuri tätä ilman tukea tehtynäkin varmistat sitä, että pääset sieltä lattialta nousemaan semmoisissa olosuhteissa helposti, milloin ei ole sitä mitään ympäristön apuja käytettävissä, esimerkiksi vaikka ulkona kaatuessa. Kolmannessa liikkeessä siirrytään sitten vähän sinne olkapäiden ja käsien vahvistamiseen, eli kyseessä on punnerrus. Voit tehdä sen seinää vasten tai jotain tukevaa huonekalua vasten. Liikettä tehdessä pyri pitämään selkä mahdollisimman suorana. Hieman voit sieltä jännittää vatsalihaksia niin, että kroppa on suorassa linjassa. Ja pyrit tekemään punnerusliike niin, että kyynärpäät tulisivat mahdollisimman lähelle kylkiä, eikä nousisi liikaa sinne sivulle päin. Tällöin, kun kyynärpäät tulevat sinne lähelle kylkiä, niin saamme liikkeen tuntumaan hieman enemmän siellä olkavarren ojentajissa ja sitä kautta vahvistamaan sitä työntövoimaa, mitä me tarvitaan sieltä lattialta istuma-asennosta kääntyessä sinne konttausasentoon tai sieltä punnertaessa ylöspäin. Ja tätä punnerusliikettähän voit haastaa siihen omaan kuntoon sopivaksi vaikka siihen pisteeseen saakka, että teet ne siellä lattialla ihan tuttuina etunojapunneruksina. Eli varmasti jokaiselle sopivan haastava versio löytyy. Tätäkin liikettä pyrit tekemään siellä 10, tai jos et ihan niin montaa jaksa tehdä, niin se 6-8 toistoa riittää. Haetaan taas sitä riittävän raskasta liikettä, minkä pystyt tekemään hyvällä tekniikalla ilman kipuja. Seuraavassa liikkeessä me harjoitellaan sitä keskivartaloa, vartalon hallintaa, mutta erityisesti myös juuri sitä olkapäiden tukea, mitä me tarvitaan konttausasennossa, kuin myös siinä versiossa, että tullaan sieltä lattialta ylös niin, että tukeudut käsiin ja kävelet siellä jalkojen kanssa ylös. Eli vuorossa on sitten lankkupito. Voit tehdä tämän liikkeen tuolia vasten, mutta jos se tuntuu liian haastavalta, niin kehotan aloittamaan vaikka sieltä keittiön tasosta tai jostain hieman keittiötä matalemmasta tukevasta lipastosta. Jos teet tämän liikkeen tuolin kanssa, niin aseta se tukevasti seinää vasten ja sitten aloitetaan liike. Liikettä tehdessä tuo kämmenet sinne tuolia vasten tai voit ottaa tuolin reunoista kiinni. Siitä kohtaa kävelet muutaman askeleen taaksepäin. Jalat voivat olla lantiolevyisessä haara-asennossa, niin asento on tukeva. Sieltä pyrit työntämään käsillä olkapäitä pyöristämään hieman yläselkää niin, että kyynärpäät ovat suorina ja olkapäät siellä jämäkästi. Kuulostelet, missä asennossa se lantio on, onko peppu pystyssä. Pyrit tuomaan sitä lantiota hieman alemmas niin, että olisit mahdollisimman suorassa linjassa. Tässä kohtaa voit tähdätä siihen, että olet asennossa ensin vaikka 10 sekuntia, lasket rauhallisesti 10 ja sitten kävelet takaisin, ojentaudut suoraksi. Välissä vähän henkäset ja sitten kokeilet uudestaan. Tämä voi liikkeenä olla sinulle uusi ja alkuun voi olla ihan hyvä vain opetella sitä, että varaa painoa sinne käsille, ei ehkä edes pyri sinne niin suoraan asentoon ja peppu on siellä vähän pystyssä alkuun, mutta pyri vähitellen hakemaan sitä suorempaa asentoa siinä. Ja kuulostele tietenkin, miltä se tuntuu siellä ranteissa, kyynärpäissä, olkapäissä, ettei siellä tule mitään kipua esille. Sitten kun tuo lankkuasento tuntuu tukevalta ja varmalta ja siinä on ihan hyvä olla, pääset siihen helposti ja turvallisesti kuin myös sieltä takaisin ylös, niin suosittelen kokeilemaan pientä lisäystä liikkeeseen, eli jalan siirtoja.
Eli otat vuorotahtiin pientä askelta eteenpäin. Näillä jalkojen liikkeillä me harjoitellaan hieman enemmän sitä vartalon hallintaa, kuin myös tietenkin sitä painoa tulee hieman enemmän aina sinne käsille. Sitten ollaankin päästy jo toiseksi viimeiseen liikkeeseen, missä me harjoitellaan sitten liikkuvuutta. Tätä varten tarvitaan jonkinlainen rahi tai matalempi jakkara, tai jos haluat, voit toki liikkeen tehdä myös tuolia käyttäen. Tässä harjoituksessa me tullaan seisomaan siihen rahin viereen, asetetaan kämmenet sinne rahille ja sieltä haetaan liikettä niin selkärangalle kuin takareisille. Voit siinä hieman tietoisesti pyöristää selkää, enemmän kuulostella miltä liike tuntuu. Pyri pitämään niskan rentona ja sieltä sitten voit samalla myös hieman koukistaa ja ojentaa polvia. Voit myös koukistaa kyynärpäitä ja pyrkiä tulemaan hieman matalemmalle. Ja sieltä nousta taas välissä aina ylös. Kuulostele miltä tuo liike tuntuu siellä ristiselässä ja alaselässä. Jos alkuun se tuntuu haastavalta matalemmalle tehtynä, niin ota käyttöön todellakin se tuoli ja nojaudu sen tuolin istuinta vasten. Sitten kun se selkä siitä vähän vetristyy, niin saman harjoituskerran aikana voi ehkä jopa jo kokeilla sitä matalempaa tasoa. Ensin me haetaan sinne sitä liikettä, venytystä niin sinne takareiden puolelle kuin selälle ja pyritään päästä sinne alaspäin. Sitten kun se asento tuntuu siinä varmalta, niin me haetaan hieman painon siirtoa sinne käsien varaan. Eli tällä liikkeellä me harjoitellaan juuri sitä vaihetta, kun me noustaan lattialta ylös ilman sitä konttausasentoa ja siirrytään suoraan sinne käsien ja jalkojen varaan. Siinä kohtaa meillä täytyy löytyä sieltä selästä ja jaloista riittävästi liikkuvuutta, jotta tuo onnistuu. Eli kun tämä asento tässä käsien varassa tuntuu hyvältä, niin me haetaan pienenä liikkeenä painon siirtoa eteenpäin ja taaksepäin. Niin, että tunnet siellä kämmenissä, ranteissa, olkapäissä, että se paino tulee sieltä sinne käsien päälle. Tätä liikettä tehdessä en anna nyt mitään toistomääriä, että kuinka monta kertaa täytyy tehdä. Tärkeintä olisi, että kuulostelet erityisesti miltä se selkäranka tuntuu siinä taivutuksen aikana tai sieltä ojentautuessa. Haet sitä kivutonta, hyvältä tuntuvaa liikettä. Tiedostaen sen, että aina kun aloittaa sen harjoituksen, niin paikat voi tuntua jäykemmiltä, niin aloittaa aina pienemmästä liikkeestä. Ja sitten siinä, kun on muutaman kerran käynyt siellä kämmenet rahilla tai tuolin reunalla, niin voi sitten vähän lisätä sitä liikelaajuutta. Sitten on vuorossa viimeinen liike, minkä olen suunnitellut erityisesti sinulle, jos nouset lattialta ylös sieltä toispolviseisonnan kautta. Tätä harjoitusta varten tarvitset mukaan 1 tai 2 tuolia. Voit halutessasi laittaa jumppamaton sinne lattialle tai jopa ottaa sitten sen jonkun ohuen tyynyn sinne polven alle, jos se polvien päällä oleminen tuntuu kuitenkin vähän hankalalta, vaikka se onnistuukin. Tässä liikkeessä me tehdään jalan tuontia eteenpäin. Me harjoitellaan sitä lonkan liikkuvuutta kuin myös tasapainoa tässä polviseisonnassa. Jos haluat käyttää tyynyä siellä polven alla, niin suosittelen laittamaan sen hieman sinne sivulle toiselle puolelle ja tehden nämä jalantuonnit eteenpäin aina ensin sitten sillä toisella jalalla. Sillä tavalla se tyyny ei häiritse liikkeen tekoa. Mutta jos teet liikkeen ilman tyynyä, niin sitten suosittelen kokeilemaan liikettä tehden sen vuorotahtisesti. Eli jos sinulla on 2 tuolia, niin ota vain kummastakin tuolista tukea. Teet pienen painon siirron toiselle puolelle ja sitten tuot sen toisen jalan sinne eteenpäin. Siinä pieni pito ja sitten jalka takaisin. Ja sitten sama juttu toiselle puolelle. Ensin se painon siirto ja jalan siirtäminen eteenpäin ja sitten takaisin. Jatketaan liikettä rauhallisessa tahdissa ja kiinnitä huomiota seuraaviin seikkoihin. Eli aina tulee se riittävä painonsiirto sinne toiselle puolelle ja pyri tuomaan jalka mahdollisimman suorassa linjassa täältä takaa eteenpäin. Eli sillä me saadaan tänne lonkkaan ja polveen haettua sitä liikettä. Toki, jos siellä polvessa tai lonkassa on liikerajoituksia, niin se jalan nosto saattaa näyttää siltä, että se menee vähän sieltä sivukautta ensi alkuun. Sinällään käytännössä se ei haittaa, mutta kun pyrit vähän tuomaan sitä jalkaa enemmän sieltä kropan alta, niin eteen kuin taaksekin päin, niin sillä me saadaan sitä liikkuvuutta parannettua. Ja
Kun liike alkaa tuntumaan sujuvalta, niin kevennä käsien otetta tai jätät ne kokonaan irti sieltä tuolista. Tässä kohtaa sitten jo harjoitellaan vähän enemmän sitä tasapainoa ja varmuutta siinä polvien päällä seistessä. Jos aina välissä tuntuu, että ne polvet alkavat väsyä, voit tulla sieltä istumaan hetkeksi aikaa, pieni levähdys ja sitten nousta taas takaisin sinne polvien päälle. Toistomäärien puolesta sanoisin, että tee semmonen 5-15 toistoa per puoli, tietenkin huomioiden se, miltä se polvien päällä oleminen sinusta tuntuu. Ja sitten kun on toistot tullut valmiiksi, sieltä toinen jalka eteen ja ponnistus ylös. Näin. Siinä tuli tehtyä meidän 6 erilaista harjoitusta, jotka helpottavat sinua sieltä lattialta ylösnousussa. Muistata valita itsellesi sopivat liikkeet sen sinun oman kunnon, tasapainon, liikkuvuuden, mahdollisten kipujen puolesta, niin että se harjoittelun turvallisuus on tullut myös huomioitua. Mielelläni kuulisin nyt, että miten nämä liikkeet sujuvat, niin laita vain kommenttia sinne videon alle. Kiitoksia kun katsoit videon loppuun saakka. Ja jos sinua kiinnostaa tasapainoharjoittelu ja kaatumisen ehkäisy, niin seuraavaksi videoksi suosittelen katsomaan tämän. Ja muistathan myös tilata Nepin nettijumppien YouTube-kanavan. Nähdään seuraavalla videolla. Moikka!